Juunas tässä. Hei, mä en ole nyt vähän aikaan kerennyt videota tekemäänkään. Ja tässä on, mä näytän, mitä ääntä tällä pöydän ollessa on tämmönen neiti. Mun yksi terapeutista, tää tyttö Suki, joka nyt auttaa mua silloin. Myös OCD:n kanssa ja kaikkien muiden murheiden kanssa silloin, kun on hätä päällä. Ja nyt on ehkä semmonen hetki, niin siksi hän on siinä. Siinä kanssa mukana. Mulla kävi semmoinen asia, mä luulen, että tämä video auttaa niin mua kuin että niitä, jotka toivottavasti niille, joille tulee joku äkinäinen hätä ja iso elämänmuutos. En nyt voi luokitella tätä maailman isommaksi muutokseksi, mutta kuitenkin suhteellisen isoksi. Eli mulla tuli OCD:n takia olen joutunut työpaikassa, siis vakuutusyhtiössä töissä. En sen enempää siitä, mutta olen joutunut työtehtäviä muuttamaan sen takia, että OCD vaikuttaa mun kykyyn käsitellä stressin alla varsinkin, niin puhetta joutuu hirveän paljon olemaan puhelimessa. Ja kun tulee paljon puhelinsoittoja, paljon juttuja, sähköpostia, niin OCD:stä kärsivä tietää, että saattaa juuttaa yhteen ajatuksen, yhteen tunteeseen, moneen eri asiaan tunteeseen, moneen juttuun, mutta se saattaa olla siinä hetkessä, niin mulle ja työn kannalta olisi hyvä, että mä keskittyisin johonkin tässä ja nyt asiaan. Ja se saattaa muuttua nopeasti ja mun OCD-aivot ei kerkeä siinä mukana ja sen takia tulee niinku semmoinen tarranen tai sitkeä tai hidas päätunne. Ja se sitten estää mua toimimasta siinä työssä. No sitten kuitenkin mä sain tässä vähän niin kuin työterveyden kautta ja muuta kautta, niin saan tietää, että sankin työn oli niin sanottu työkykyneuvottelu, missä käytiin läpi vaihtoehtoja. Yksi vaihtoehto, että mä saisin mun työeläkeyrityksen kautta niin kuin mahdollisuuden kouluttautua uudestaan, eli mun pitää sitten osoittaa, että OCD estää minua toimimasta tietyllä tavalla, tai että estää mua työnteosta, tai että en ole kerta kaikkiaan työkykyinen. Se on tietenkin hankalaa, koska osittain tunnen olevani erittäin työkykyinen. Mä oon nyt vertaistuessa, autan muita ihmisiä, mä osaan hirveästi asioita, ja terapian kautta olen myös oppinut toimimaan OCD:n kanssa, mutta sitten on tiettyjä asioita. Tietenkin se ei ole vaan OCD, vaan se on vaan kuka minä olen, mikä sopii minulle, mikä stressaa mua. Ja kun stressi nousee liian korkeaksi, niin silloin me tiedetään, että myös OCD sieltä nousee. Ja tämä työ, missä mä istun hirveästi puhelimessa, ei kerta kaikkiaan niin kuin sovi mulle. Ja työpaikalla saatiin siis tämmöinen väliaikainen niin kuin juttu tehty, että voisin toimia eri tehtävissä. Ja olen nyt 8 viikkoa ollut siellä, siis voin sanoa, että aivan loistavasti on mennyt, erinomaisesti. Olen tyytyväinen esimiehen, on niin kuin kaiken puolin mukavaa olla. On tunnen, että pystyn antaa ihmisille, antamaan itselleni, antamaan työyhteisölle, firmalle ja näin. Ja eilen tuli tieto, että tämä työsuhde ei semmoisenaan, että tämä työ ei pystytä niin kuin rahallisista syistä jatkamaan, eli joudun menemään takaisin mun vanhaan tehtävään. Vaikkakin minulla on paperit, että se ei minulle sovi, mutta tietenkin se ei, jos työnantajalle ei muuta antaa, niin näin se sitten menee. Ja siitä on ihan suunnaton ahdistus. Et olen sen takia nyt tänään poissa töistä, että mä saisin vähän jäseneltyä ja käyn terapiassa. Ja OCD:han heittää niin kuin vaan, se tulee tietenkin viiveellä, että ensin tulee se oikea hätä, mitä hittoa, mitä mä nyt tiedän, kun mä tiedän, että mä joudun varsinkin ensi viikosta alkaen, niin mä joudun tekemään työtä, missä tiedän, että mun OCD-oire tulee olemaan hankala ja tulee lisääntymään, eikä se ole vaan OCD, vaan myös stressi. Niin terapiassa toivottavasti käydään läpi vähän tapoja tänään, mitä mä sain. Mä tiedän ne osittain, siis mulla on ne paperilla, mä pystyn lukemaan ne, mutta kun on hätä päällä, niin mä ymmärrän kaikkea OCD:stä kärsiviä, että minäkin olen käynyt terapiassa niin kauan, että mun NS pitäisi tietää, mitä tehdä. Mutta kun pahin hätä on päällä, niin
mä en pysty sisäistämään sitä. Se on niin vahva. Esimerkiksi Sven nyt aamulla vaimoni töihin ja mä en pystynyt miettimään yhtään mitään muuta autossa kuin, että mitä mä teen, miten mä pärjään. Sitten ajatus menee tietenkin, että vakituinen työ, no sitten jos mulla ei olisikaan sitä, mitä mä sitten teen, miten mä menen, onko meillä mahdollisuus pitää asunto, mitä jos tulee lapsi itselle, mitä jos olenkin työtön, ajatus karkaa niin pitkälle. Pitäisi osata ottaa yksi askel kerrallaan. Myös rauhoittaa itseänsä niin kuin tähän hetkeen edelleen sama, vaikka niin kuin ottaa siitä epävarmuudesta ison halin ja antaa sen olla. Olipa se sitten ns. Aito vai OCD. Se raja, missä menee aitous ja missä menee OCD. Sitähän me ei varmuudella koskaan tiedä. Kyllähän mä tunnistan sen, että no niin, nyt alkaa lähteä taas sille OCD-puolelle, mutta silti, jos on ajatus, että nyt minua ahdistaa ja haluaisin vaan mennä esimerkiksi nukkumaan. Sehän on ihan ns-luonnollinen asia, mutta mä tiedän, että se on sama kuin välttäminen. Eli yksi mun vahvoista OCD-piirteistä ja välttäminen. Eli mä oon koittanut nyt tässä aamulla, nyt en voi kehua yhtään, että mä olisin toiminut niin kuin pitäisi toimia. Siksi tämä mun OCD-kanavakin onkin kokemuskannalta enemmänkin kuin mikään taika-asia, mitä nyt pitää tehdä. Mutta en jäänyt nukkumaan, vein vaimoni töihin. Olen leikkinyt koirien kanssa tässä. Tunnistan tämän hetken, tunnistan tässä pöytä mun edessä. Valo paistaa muun. Mä oon edelleen olemassa, vaikka toi nyt työasia meni niin kuin täysin. Niin kuin pelkäsin, että ei menisi. Mikä on jännä, että toisaalta, että mä pelkään, että tukka muuten hävinnyt viime videosta. pahin pelko kävi toteen tämä, että tähän mä olisin, mulla on ollut siis talviloma, on miettinyt tätä asiaa jo, että mitenköhän tämä tulee menemään. Eli tämä oli jo niin kuin, että pahin pelko toteutui, mutta silti mä istun tässä edelleen. Se on niin kuin paras asia, minkä mä voin nyt tässä hetkessä tuntea. Eikä paras, vaan näin se myös on. Mä oon edelleen olemassa, vaikka pahin pelko ja pahin juttu nyt tapahtui. Ja mä teen tätä videota teille ja mulla on se syy tässä olemassa. Ja aion myös katsoa eteenpäin, että mitä mä voin tehdä voinnille. Nyt on ok tässä hetkessä tuntea, että on heikko, on huono, ei jaksa, ei pysty. Se on myös osa parantumista mun mielestä, koska aikaisemmin on ollut, että potki itteensä niin päähän, ja mä teen sitä edelleen, potki päähän, että miksi mä oon nyt heikko, miksi mua ahdistaa, niin ihmisiä ahdistaa. Ja ilman OCD, että ehkä osaisin päästä sitä nopeammin, tai ei, tai osaisin olla ja hyväksyä, ja näin, että nyt minua ahdistaa, että sen takia mä en nyt jaksa, en mä mie. On tietenkin huolissani, ei se niinku, se että on oire, niin ei tarkoita sitä, että olisi oikeutettu tuntemaan tai olemaan voimakkaita tuntemuksia. Tai useasti on huomannut vähättelen tunteitani, koska ajattelen, että se on OCD-tunne, eli minun ei pitäisi antaa sille arvoa. Se on ehkä vähän semmoinen käänteispsykologinen juttu monesti. Että no niin, nyt tulee tämä tunne, se on OCD. Nyt sen kanssa pitää vaan elää ja hyväksyä näin. Mutta sitten sille ei anna arvoa. Sille kuuluvaa arvoa, että on oikeutettu tuntemaan. Ja sen kanssa mulla on vielä vähän taistelemista.